No niin, HIK-hyökkääjä Teemu Pukki. Juuri päättyi ottelu TPS:ää vastaan, joka päättyi HIK:n eduksi 6-0. Kerrotko vähän tuosta ottelusta? No aika hyvä esitys meiltä, että ei paljon parempaa voi ottaa. Ekalla puolella päästiin tekemään 2 maalia, sitten vähän siinä tokan erän tai puolen alussa otettiin, että ei saa päästä niin kuin Tepsiä tekemään sitä maalia, että se on tärkeää saada itse siihen maaliin. Nyt se tehtiin ja sitä kautta tuo peli vähän aukesi. Ja loppu olikin aikamoista meidän tykitystä, että ei tuossa Tepsillä ollut kauheasti enää mitään paikkaa lopussa. Ottelu näytti kohtalaisen tasaiselta siihen asti, kunnes nämä maalit tuli ja sen jälkeen peli oikeastaan kääntyi klubin eduksi. Mitkä asiat sun mielestä siihen vaikutti, että TPS jäi sen jälkeen aivan lähestulkoon täysin asettomaksi? No en tiedä. Varmaan itsekin se ekan maalin jälkeen saatiin vähän lisää tekemistä tuohon meidän touhuun. Ja Tepsi varmaan sitten väsy vähän, että niillä oli kuitenkin pari päivää sitten toi viime peli. Että. Ja sitten kun tehdään maaleja toinen, niin kuin just itseluottamus nousee, niin ei Tepsillä ollut oikein mitään jakoa siinä lopussa. Että. Vähän oli niin kuin, muutenkin näissä kotipeleissä on ollut, että toi kenttä aukeaa aika nopeasti, kun saadaan ne maalit tehtyä. Ja nyt se tapahtui taas. Että. Oli aika helppoa pelaamista tuo loppu. Sä itse teit kauden ensimmäisen knallitemppu, se oli peräti koko ura ensimmäinen niin sanottu knallitemppu ja hattitemppu taas Soneralla. Joko nyt alkaa pikkuhiljaa maalijyvä sun mielestä löytyy? No joo, oli eka hattutemppu oikeastaan ikinä missä miesten sarjoissa. Että se oli ihan kiva viimein tehdä. Ja nyt on viime peleissä uponnut ihan hyvällä prosentilla, mutta et ei auta nyt niinku liian tyytyväiseksi ruvetaan, että pakko jatkaa vaan samalla tahdilla, että kun pelit jatkuu. Kyllä. Viime matseissa HIK on tykittänyt aivan uskomattomat määrät maaleja. Minkä takia HIK tällä hetkellä on niin ylivertainen Suomen kentillä? En tiedä, meillä on aika tosi kova materiaali, että siinä voi kierrättää kavereita. Ja vaihossa tulee semmoisia jätkiä, ketkä pystyy myös ratkaisemaan pelejä. Meillä on vähän isompi materiaali mitä muilla ja sitä kautta pystytään niin kuin pelaa parempaa futista kuin muut. Ja tällä hetkellä on tullut onnistumisia tosi ison rintamalle, että maalintekijöitä on niin kuin ihan tosi monta tässä joukkueessa. Että. No, en tiedä. Okei, kiitos sulle Teemu Pukki ja hyvää juhannusta. Kiitos paljon.